No niin, nyt on matsi takana ja tuomarointi meni ihan hyvin ja kävin äsken tuolla uimassa. Ja kenttä on tuolla. Ja nyt suunnataan kohti Nurmeksen ABC:tä ja mennään syömään sinne. Ja mitäs muu? Täällä on tää matka. Aamuyöllä ollaan kotona ja sitten uuteen päivään. Kello on 3, eli ei mitään. Kyllä nyt vielä pelata pitää. Kello on